Eilinen päivä meni matkustaessa. Nyt on ensimmäinen aamu ja aamulenkille ollaan lähössä. Tuommoinen ihan ok hotelli. Ihan hyvät juoksubaanat tässä heti vieressä. Ja tonne me ollaan menossa suunnistamaan seuraava treeni. Mut joo, kaikki hyvin Turkissa. Meillä menee päälle. Käytiin tollasessa dyynimaastossa. Oli ihan mukava aloitus leirille. Tuolla näkyy maasto. En tiedä kuuluuko tästä mitään, mutta nyt ollaan alkuverryttelemässä sprinttitreeniä varten. Juostaa tollasissa raunioissa. Siellä on kuulemma iso eksymisriski. Toivottavasti pärjätä. Yksi rasti löytyi jo. Jee! Yeah. Takapaanissa. Joo. Mä kävin seisoo siitä, vaan Hey guys, welcome to the vlog. Otto Kairio International. Today we had some sprint training here at the beautiful coast of Antalya. This is sprint, this is shit. Simple as that. Lots of mistakes and lots of local people hiding the controls, so I'm not happy. Tästä me suunnistettiin. Sateenkaari. Onhan täällä missään mitään urheilukauppaa, mistä saisi jotain palloa. Maali. Hotellilla joku pallo. Päivän treenimaasta. Hyvä äijät, viimeinen rasti. Jaksaa maaliin asti. Mikä oli Orienteering Freakin mielipide maastosta? Ihan 5-5. Huikee. Joo, oli aika vaihtelevaa. Välillä tällaista luukutusnurmikkoa ja sitten välillä oli vähän tiukempaa settiä. Aika paljon meni kävelyksi, kun koitti pitää kevyen, mutta oli silti ihan haastava. Tää on tää, mitä me tehdään joka treenin jälkeen loppuverryttelyssä. Tää on meidän alkulämmittely nopeustreeni. Mitä vitsii, toi kori on ihan pino. Aika kaukana tehty. No miten meni? Nopeusvedot alkamassa, siellä on viivalla Otto, Nikke, Teemu ja Mikko. Katsotaan kuka vie tänään. Siellä on koira tiellä. No niin. Onko lähettäjä valmis? Paikoillenne! Valmiit! Hep! Ja täällä on myös paikallisia naisia liikenteessä. Aavistuksia. Äijät lähtö viivalle. Uudestaan. Paikoillenne. Hep! Se on kova. On kuin sit verkkaa ja syömä. Hyvä. No niin, täällä sitten huoltaja hommissa. Pojat lähti vielä loppuverkalle ja mä vien kamat hotellille.
on sen Eerikisa ensimmäinen osa. Keskimatka. Täällä. Ja iltapäivällä sitten tämän mukaan takaa ajo, eli tää on tärkeä. Tää on tärkeä startti. Oli kyllä rankkaa. Nousumetrejä tuli varmaan ainakin 5000 ja aurinkopaistoja. Ei jaksanut ja hävisin Leksalle 2 minuuttia. Ja... Tai ei voi mitään. Takaa jos sitten lähdetään ottaa letkaa kiinni. Tossa noin. Noin vuohetkin meni ylämässä kovempaa kuin minä. Siinä on tähän mennessä päivän päällikkö. Hyvä Olli. Painaa, painaa. Iskee, iskee. Ei. Vähän yllätty tommonen 1.5 metrin tyyppi. Ottaa nyt odotellaan. Nyt on kärjen menosta ehkä 4 minsaa ja 4 parasta on nyt mennyt. Otto on 5. siellä ollut viimeksi. Katsotaan milloin Otto tulee. Pitäisi ihan juuri tulla. Ja sieltä näkyy. Nyt näkyy. Otto tulee. 5. siellä. 4 minuuttia kärki. Katsotaan pysytäänkö perässä. Otto! Ohi Leks. Niin mäkin. Mites meni? Leks on jäänyt no. Ihan kauas. Tuli vähän soiroa kyllä. Aina sellaisia pikkusia soiroja. Ja... Mun meni ihan hyvin, mutta mä soiritin 10 ja 11 molempia. Ja ykköselle vedin. Varsinkin meni ihan jotain ihme reittiä. 10 vasemmalta ohi ja 11 oikealta. Muuten meni ihan hyvin. Välillä joutui hidastaa ihan vielä. Tulihan sekin sieltä. Hei, tervetuloa tänne maaliin. Leksa kanssa ihan maalissa. Perseelleen toi. Ei, kun toi 15. Jäikin tohon kympilillä kummiin sitä. Ja tähän on hyvä lopettaa tämän viikon video.